Tervetuloa jälleen kerran Kauneustuben kanavalle ja joulukalenterin 20. luukkuun. Minä olen Miss Annie ja tällä videolla tehdään vähän kimaltelevaa kivaa tukkaa. Nyt vaikka ehkä joulujuhlat ja pikkujoulut on jo käyty, niin silti voi aina koristautua. Tämän videon myötä minä sanon teille jää hyväiset täällä Kauneustuben kanavalla jatkossa tosiaan voi sitten käydä katselemassa mun videoita siellä Miss Annie-kanavalla, m i Annie, mutta että kauneustupen puolella minä jätän teidät. Aloitetaan harjaamalla hiukset, vannon, että se on mukavampaa kuin on niiskuneiti harja. Sitten mulla on piikkikampa ja mä jaan sillä mun hiuksista etuosion muista ja klippaan muut pois tieltä. Sitten mä jaan piikkikammalla, aloitan semmoisella pienellä osiolla tekemään ranskalaista lettiä ja mä käytän sitä kamman piikkiä siihen, että mä nostan aina sellaisia pieniä osioita sinne lettiin mukaan. Mä lähdin tekemään sellaista niin tosiaan aika siistiä, että normaalisti mä saatan tehdä ranskalaisen letin tuollaisen pienenkin ihan vaan sormilla jaottelemalla, mutta kammalla saa ja se, se, näyttää ehkä silleen melko siistiltä ja helpolta tehdä, mutta oikeasti mulla oli koko ajan vähän niin hiuksia tursumassa joka puolelta. Että vaikka se tuntuukin siltä, niin se on loppujen lopuksi, niin kyllä siitä tulee ihan hyvän näköinen ehkä. Ja mulla ei ole ihan puhtaat hiukset. että niissä on jo kuiva mikä sit helpottaa, koska sitten ne ei ole liukkaat. Jos on puhtaat hiukset, niin kannattaa pistää pikkusen kuiva shampoota. Sitten mä hylkäsin sen kamman jossain vaiheessa ja tein vaan sormin, koska laiska. Ja sitten kohta että se on se helpottuneen hymyn, koska tehdään ihan tavallista lettiä eikä enää ranskalaista. Mä sidoin sen kiinni sellaisella ä, läpinäkyvällä kuminauhalla. Ja sitten mä löysesin sitä päästä vähän sen, jotta mä saan niin löysättyä noita letin osioita. Nyin niitä sieltä vaan löysemmäksi ja irti. Sitten mä otin sen toiseen käteen sen letin pään, ettei se purkaudu ja käytin toista kättä nykimään niitä osioita vielä lisää. Ja sitten laitoin sen ponnarilenkin takas ja klippasin taas ne hiukset pois tieltä. Mulla on kulhossa vettä, sitten mulla on erilaisia askartelutarvikkeita, tähtiä, uusikulmiota, klitteriä ja sitten poikaystävältä pöllitty hiuskeeli. Studio Indestructible. Sitten mulla on tämmönen hyvin näppärä taiteilijan ää, paletti. Rajaussivellin ja aloitetaan sillä ihan tavallisella sivellin päällä. Ja sitten otetaan se toinen pää, kastetaan veteen, voi vähän kuivatakin, mutta että siinä olisi vielä pikkusen vettä, koska sit sillä voi poimia niitä tähtiä tosi helposti ja laittaa paikalleen. Eli geeliä aina sillä sivellin päällä, töpöttelen sinne pieniä pilkkuja. Ja sen jälkeen käytän sitten sitä toista päätä märkänä nostamaan niitä tähtiä sinne. Tämä on vähän niin kuin joulukorttien askartelua, paitsi että koristellaan tukkaa. Tämä voisi olla tosi nätti, jos tekis vaan niin kuin silleen hyvin kapeasti noit tähtiä tonne, mutta mä ehkä mahdollisesti jossain vaiheessa vähän innostuin ja sitten niitä oli koko letin leveydeltä kaikkialla. Ja mä yleensä aina sormella pikkusen vielä painoin sitä tähteä, että mä varmistin, että se jää kiinni sinne. Ja sitten glitteria ja hiuskeelia sotketaan ne mössöksi. Hauskaa. Ja sitten mä vetelen sellaisia kevyitä vähän niin kuin highlight-raitoja sinne, sinne tänne. Otetaan hiuspinnejä. Totta kai tuon lopputukan voi laittaa Nutturalle, sitä voi kihartaa, voi tehdä ihan mitä haluaa. Mä päätin laittaa pinnillä kiinni. Ja myöskin tämän letinpään voi laittaa pinnillä kiinni, tai sitten voi antaa sen ihan vaan roikkua. Päätin tehdä vielä muutamia glitterraitoja myöskin tänne puolelle. Toivottavasti tästä videosta oli sulle jotain inspiraatiota. Mä tiedän, että kaikilla ei ehkä ole energiaa ja jaksamista siirtää pieniä tähtiä yksitellen tukkaansa. Mutta jos kokee sen mielekkääksi, niin tämä on sitten teille. 20. Kaksikymmenes. <laughs> Moikka jälleen kaikille! What you doing? Oh. Oh, kaunios, <laughs> Three, joulukalenterin kahden tenteen ten, ten, ten. Tämä on kauneustupan joulukalenterin 20. luukku. Kiitos. Hei hei.